Moikka ja tervetuloa pitkästä aikaa treenivideon pariin. Hei, tänään on siinä mielessä erityinen jakso kyseessä, että mulla on tullut jo useamman kerran yleisön pyyntönä tämmönen Q&A, eli kysymykset ja vastaukset tyylinen jakso. Ja mä ajattelin, että nyt kun ulkona on vähän kylmähkö, täällä mökillä on 7 astetta pihalla ja tuulee todella kylmästi. Ja mä ajattelin, että mä teen tänään tämmösen rauhallisen treinerin, että voitais jutella tässä nyt samalla niistä kysymyksistä, mitä mä oon tonne esittänyt. Ja mulla on täällä 4 kysymystä, 5 kysymystä, jotka on tullut Twitterin ja Facebookin kautta. Tässä on Instagramissakin jotain. Ja mä kerron videon päätteeksi, että mikä näistä kysymyksistä on paras ja kenelle mä tuun lähettämään tavarapalkinnon tämän videon julkaisemisen jälkeen. Mutta ensimmäinen kysymys. Tätä et tiennyt minusta. Ja tää oli siinä mielessä jännä kysymys, että musta tuntuu aina välillä, että mä oon kertonut aika paljonkin itsestäni tässä vuosien varrella, mutta mä voisin nostaa vaikka semmoisen asian esiin, että mä oon itse oppinut ajamaan pyörällä Rovaniemellä, Ratakatu 8, parkkipaikalla. Se oli tämmönen opiskelija-asuntola, missä äiti asui, kun me oltiin pieninä. Se oli siellä opiskelemassa muotoilijaksi. Ja mä muistan vieläkin semmoisen liikenteen erottajan, jossa oli tämmöiset mitkä nää nyt on, tämmöistä kiveä ja siellä välissä oli nurmikkoa, ja muistasin, että mun päivä päättyi siihen, että lensin sen pyörän sellaista sinne hiekkaselle nurmikolle, ja se oli varmaankin se päivän viimeiset metrit, mitkä tuli jatkuu sitten pyörällä. Toinen juttu, miten voisin sanoa ehkä omasta pyöräilytaustasta myöskin, on se, että koko teiniajan meillä oli toi Tour de France Peter Selinin selostuksella päällä. Ja mä halusin jo silloin alkaa harrastaa maantiepyöräilyä, mutta ei oltu tehty rahasta siinä vaiheessa, niin mun ensimmäinen maantiepyörä tuli sitten varmaan 10 vuotta myöhemmin, joka oli sitten varmaan joku tämmönen tunturi, kulkuri tai joku nopsa tai joku. Ei ollut mikään kauhean erikoinen, varmaan retkipyöräksi. Teräsrunkoiseksi retkipyöräksi määriteltäisiin tänä päivänä, mutta se oli ensimmäinen pyörä, millä pystyi vähän painelemaan eteenpäin sitten. No joo, se oli ensimmäinen kysymys. Toinen kysymys olikin sitten aika mielenkiintoinen, eli naisten maantiepyöräilyn suosio Suomessa on erittäin hyvällä tolalla tällä hetkellä. Se on hyvin seurattua ja siitä puhutaan paljon, että vähän ehkä syy sille, että miksi näin on, mutta toisaalta myöskin se, että voisiko miesten maantiepyöräily tai maastopyöräily tai muut pyöräilylajit oppia siitä jotain. Ja tää oli semmoinen kysymys, mikä sai mut kyllä miettimään, että mitähän tälle asialle voitaisiin tehdä. Ja oikeastaan ehkä niin kun lähdettäisiin siitä positiivisesta puolesta, eli naisten maantiepyöräilyssä on hyvä jotenkin tommonen niin kuin medianäkyvyys, valovoimaisia persoonia. Lähdetään vaikka ihan Lotta Henttalasta liikenteeseen, oli Pro Cyclingissä tää masennukseen liittyvä juttu, ja sitten oli isänsä kanssa haastattelua Ylellä ja näin poispäin. Siellä niin kun raivattiin hienosti latua siihen mainstream-mediaan. Sitten jos mietitään tämän hetken nuoria kuskeja, niin just Aino, jonka kanssa oli tuossa haastattelua aivan törkeä hyvä mediassa, Annina Ahtosalolla törkeä kovia suorituksia Euroopassa asti ja on ihan ikäluokkaisia huippuja. Sen lisäksi myöskin niin Samasta Henttala Development-tiimissä, niin Ursula Lindénillä Ainolla ja
Elisabetilla ja muilla niin tosi hyvää tämmöistä niin sosiaalisen median presenssiä myöskin. Ja niin kuin huomaan, että heidän postaukset esimerkiksi saa hyvin näkyvyyttä ja näyttää sitä niin kuin ihan persoonan sitä niin kuin yksilöllistä puolta. Ja se on ehkä semmoinen asia, että en nyt tiedä kuinka paljon mä maastopyöräpuolen ihmisiä seuraan tai tälleen, mutta esimerkiksi maantiepyörämiehillä tämä tämmöinen niin kuin oman persoonan näyttäminen sosiaalisen median kautta on jäänyt tosi laihaksi. Ja sitten myöskin haluan antaa vaikka semmoista kritiikin sanaa, että jos mä oon miesten puolelta laittanut jotain haastattelupyyntöjä huippukuskeille tai näin, niin ei ole koskaan palattu mihinkään liittyen, että naisten puolelta ainakin tämmöinen niin kuin yhteistyökyky ja niin kuin yhteistyöhalukkuus ja jonkunlainen niin kuin halukkuus toimia yhdessä on paljon korkeampi kuin miesten puolella. Et niin, en mä tiedä, kannattaisi varmaan miettiä sitä, että miltä se laji näyttää ulospäin. Onko se luokseen kutsuva vai onko se vähän sisäänpäin lämpeävä. Että se olisi ehkä niin kuin, tosikin huomasin, että Turussa oli jotkut XCO-kisat peruttu osanottajamäärä kadon takia, että onko se laji esimerkiksi kuinka hyvin sit niin kuin muiden tiedossa, että olisiko siinä viestinnässä ja markkinoinnissa ja sosiaalisessa mediassa semmoisessa jotain, mitä voitaisiin kehittää sitten. Tokihan pakko myöntää, että niin kuin naisten maantiepyöräilys varmaan sekin, että kisaajat on kovalla tasolla, niin se itsessään jo luo semmoisen tilanteen, missä näitä urheilijoita paljon kivempi ja helpompi seurata sitten. Seuraava kysymys on sitten kisaamiseen ryhtyminen aikuisiällä. Ja tämähän on sinänsä mielenkiintoinen kysymys, että tämähän mulla löytyy jotain sanottavaa itselläkin. Eli mä olin 30 tai 31-vuotias, kun mä halusin lähteä kisaamaan. Ja ensin varmaan tultuutte puoli vuotta koitin kaivaa tietoa eri seuroista ja vähän niin kuin silleen selvitellä, että mitä se kisaaminen vaatii. Ja ehkä siinä vaiheessa, kun mä hommasin tämän Biankin pyörän ja oli kerrankin semmoinen pyörä, jolla voisi pysyä esimerkiksi porukan mukana, niin rohkaistui sitten viimeistään sitten kyselemään vähän, että miten toi homma menee. Mutta jos mä lähtisin tiivistämään sitä, että miten se homma ehkä kannattaisi aloittaa, niin menen joidenkin paikallisen pyöräilyseuran nopeelle porukkalenkille ja katso, että pysytkö mukana. Jos et pysy, niin älä lannistu, treenaa, tee vaikka jotain PK-pohjasta tai jotain semmoista, millä sä saat niinku paremman pohjan, tiputettua ehkä vähän painoa ja kasvatettua sitä omaa matkanopeutta lähemmäs sitten sitä nopeen ryhmäleikin nopeutta. Koska jos ei siinä porukkalenkillä pysy mukana, niin ei sitten kyllä pysy mukana siellä kisassakaan pakosti. Niin, ehkä kokeilla sitä ensin ja sitten kun on saanut itsensä terävämpään kuntoon, pitää myöskin muistaa, että se porukka-ajo on tärkeetä, että pysyy peesissä tiukasti, sanotaanko alle puolen metrin päässä edessä ajavasta kuskista ja oppii kiihdytyksiä. Et koska kisassa tulee sit sitä, että jarrutetaan melkein seisovaa vauhtia ja sieltä kiihdytetään ylös. Et pelkkä se, että on joku 20 minuutin hyvä keskiteho vaikka, niin se ei ihan riitä, että pitää olla myöskin semmoista niinku kiihdytyskykyä ja näin poispäin. Mut joo. Sitten myöskin se, että siinä oli myöskin jatkokysymyksenä se, että miten yhdistää vaikka perhe-elämään ja työelämään tämmöinen treenaaminen. Niin ehkä oma henkilökohtainen kokemus ja oma varoituksen sana on se, että ei kannata lähteä kiirehtimään ja repimään sitä eroa niihin muihin kuskeihin liian nopeasti. Että aja vaikka kausikat kolmosessa tai harrasteessa ja oikeasti niin kuin totu siihen matkavauhtiin ja etene hitaasti ja vähän niin kuin tunnustele sitä omaa kroppaa ja treenaa mieluummin liian rauhallisilla tehoilla kuin sillä, että lähtee tekemään jotain hirveitä
kynnys treenejä ja säästää aikaa sille, että tekee vaan kovia treenejä, koska sit se kivijalka siellä kunnon pohjalla ei pakosti kehity ja tulee sitten semmosia niinku helposti ylirasitustiloja ja niinku vääränlaista kuntoa ja näin poispäin, että no joo, yksi niinku selkein ehdotus ja niinku mietintä tähän asiaan liittyen olisi sitten se, että varsinkin jos on työtä ja perhettä ja näin poispäin, niin jos sä oot varma, että sä haluat lähteä kisaa tekemään, niin ala juttelemaan pyöräilyvalmentajien kanssa ja ne osaa ohjelmoida myös sulle semmoisen treeni, mikä yhdistyy sitten perheen ja työrasitteiden ja muiden kanssa, että osaavat löytää semmoisen kokonaisrasituksen, mikä sitten sopii siihen omaan tekemiseen. Ja sitten viimeinen kysymys, miten mun treeni etenee Saimaa Cycle Touriin liittyen? Ei hyvin. Mä oon tässä nyt ollut vähän semmosessa murrostilassa. Tosiaan ero tuli tuossa helmikuussa ja tässä on ollut nyt siihen liittyen totuttelua elämässä. Toisekseen on tullut ehkä tavattua uusi ihminen ja oltu vähän semmosessa ihastuskuplassa tässä näin. Tullut ajettu aika paljon nyt mökin ja Helsingin väliä tässä viime aikoina ja haettua töitä ja näin poispäin, niin ei ole ollut sellainen ihan niin terävä treenifiilis, että tuntuu, että toi ajaminen itsessään on vienyt aika paljon mehuja ja kaikki tulevaisuuden ja jännittäminen ja näin poispäin. Mutta jos jotain pahaa, niin jotain hyvääkin. Tässä on tullut ihan vaan syömällä vähemmän, niin tiputettua varmaan noin toistakymmentä kiloa tässä kevään aikana painoa pois. Saimaa Cycle Tour on sen toistakymmentä kiloa helpompi ajaa, kun sitä elopainoja tulehdusta ei ole päällä. Mutta toisekseen, tässä nyt on semmoinen 50 päivää vielä aikaa ja on tässä esimerkiksi vähän pidempää reissua suunnitteilla, pientä bikepackin hommaa ja pieni gravel-settejä tässä näin ja pidetään toi 130 wattin pyörittely tässä nyt siihen loppuun asti ja pidetään semmoinen niin rauhallinen perustekeminen käynnissä. En mä niin kuin viime vuonna, musta tuntuu, että mä olin vielä huonommassa tilanteessa ja painoin enemmän ja näin poispäin, niin ei mulla nyt ole semmoista niin kuin hirveetä painetta ton asian suhteen, mutta ehkä niin kuin just se, että tällä Biankilla, millä mä sen nyt tänäkin vuonna ajattelin ajaa, niin ajo asentoon pitäisi kyllä tottua ja saada niitä, sanotaanko, joku 150 kilometrin lenkkiä ainakin alle, että on sit varma, että jaksaa sen 10-12 tuntia sen pyörän selässä istua siellä Saimaa Cycle Tourilla niin, ettei mene niska jumiin tai mitään tuommoista sitten. Eikä nyt olisi kiva tietenkään mitään urheiluvammaa tai muutakaan repästä sieltä itsellensä sitten. Mutta, eipä kai tos nyt sit niinku siihen treeniin liittyen, niin mä menen aivan perusasioilla tästä nyt seuraavat viikot ja koitan jaksaa treenaa niin paljon kuin koitan jaksaa treenaa. Ei ole sen kummempaa kyse sitten. Ja en tiedä sitten, että tuleeko mitään muita pyöräilytapahtumia sinänsä tänä vuonna vai meneekö sitten ihan tommosen pyöräretkeilyn ja muun parissa sitten, että se on ehkä semmonen juttu, että katsotaan sitten heinäkuussa, että minkälainen fiilis tässä on, että mä nyt passasin esimerkiksi ton Giro di Espoon aivan tarkoituksella, koska ei vaan ollut semmoista niinku fiilistä ajaa eikä oikein aikaakaan, niin mutta jätin sen ajamatta ja katsotaan nyt vähän kaikkien muiden tapahtumien suhteen, että miten tää kunto tästä kehittyy. Mut joo, kyllä se nyt varmaan sitten siinä vaiheessa huomaa, kun paino on tippunut pois ja vähän tottuu tähän ajoasentoon, että miltä se tekeminen tuntuu sitten tulevina viikkoina. Mutta oma suosikki näistä kysymyksistä oli tää, että kuinka aloittaa kilpailullinen maantiepyörä tekeminen. Ja mulla on kaverin tiedot ylhäällä. Laitan hänelle Twitterissä viestiä ja sovitaan palkinnon
palkinnon kuljetukseen liittyvät yksityiskohdat siellä. Että onnea vaan sulle tähän liittyen. Ja ensi kerralla sitten voisin kuvitella, että mulla tulee pientä gravel-harjoituspätkää bikepacking-kamojen kanssa. Olis sellainen päiväkahvireissu tiedossa. Siihen asti niin ei muuta kuin hyvää viikonjatkoa ja pitäkää ketjut kireillä. Moikka!